Ja ei ratavirheitä. Sitten 17. Tää on keskikokoinen villakoira. Sani, jota ohjaa Emma Siippainen Tampereelta. Vuosi 11 kuukautta on koiralla ikää. Ja nyt te satunnaiset ohikulkijat, siellä tulkaa ihmeessä ihastelemaan meidän Suomen mahtavaa nuorisoa, joka tekee täällä aivan valtavan hienoa työtä koirakoittensa kanssa. Kentän laidalle katsomaan saa tulla kuka tahansa ja kanttiin, mistä saa käydä ostelemassa herkkuja. Oi, tämä villakoira on niin hyvin koulutettu, että ihan itsenäisesti tuolta esteitä poimiskelee. Kutsutaan hyväksi irtoamiseksi tuolta. Mutta jälleen kerran nähdään tässä asenteessa se, mikä meidän